Sì, 21. Non ne va per mulle ovi. Tämä on se muuten niin, että nyt kun sä pystyt muuttaa ne näin vehveille, niin mä saan pyystää viinaa. Yleensä mä ajan, ja sillä voi ottaa vaan yhden. Me ollaan itse yhdessä sovittu, että trappipäivä, mutta saa kyllä. Niin kato, toi yksi. Se aina valittaa, että mä jätän kaikkea ympärissä. Joo, mä just laitan. Eikö se olisi paljon helpompi laittaa saman tien kaikki paikoille? Mä oon aukasemassa. Joo. Mä oon aukasemassa. Ei, joo, auki! Perkele! Sä et voi tehdä tollaista toi sattu. Sä kerron kaikki olla. Vittu. Tässä tuu mitä? Huomenta, Leksi. Täälläkö sä nukut lettulevälle? Huomenta, joo. Hyvää huomenta. Nukuitko hyvin? Nukuitko? Hyvä. Oikein hyvää huomenta kaikille muillekin. Vähän tänä aamuna nukutti. Tarkoitin muutaman kerran, mutta nyt kahvikoneeseen. Tästä se lähtee. Aloita se. Kattokaa mitä saumatonta yhteistyötä. Toisaalta sähköiskun tosta. No niin, tultiin tänne ikuisen vapun aukiolle Helsingin Sörnäisiin. Täällä meidän sali sijaitsee. Tossa talossa. Tosta kun mennään Lidlin vierestä alas, niin siinä. Välillä kun miettii, onnistuuko vanhempana tai mitä tulevaisuus tuo tullessaan lapsille ja miten kaikki kasvatus vaikuttaa siihen, niin kauan kun ei tänne päädy, tänne näihin piireihin, jotka hengailee tuossa kurvissa ja Peritorilla, niin silloin kaikki on mennyt hyvin. Perilauma. Ketään ei ole paikalla. Olot päälle. Noniin, sitten työpäivä alkaa tästä. Eli mä tulin salille, kävin kattoo, että kaikki näyttää suht koht siistiltä. Mulla on tässä 40 minuuttia aikaa, kunnes tunti alkaa. Tai tuossa 10 minuuttia, niin avataan ovet, että jengi pääsee sisään puoli tuntia ennen treenin alkuun, niin silloin avataan ovet. Sitä ennen mä kerkeen tässä vähän aikaa vielä kerrata itselleni, että mitä se tänään piti tehdä. Tänään oli rinnallevetoa. Neljä! Otetaan paimainen polvitikku alas. Ja sitten tässä tunteen välissä niin vähän omaa reeniä. Teen ihan meidän päivän ohjelmointia, eli vähän rinnallevetoa ja työntöä ja ehkä sitten vähän penkkipunnerusta päälle. No niin, hyvä reeni takana tehty ja nyt Aluna soitti mulle tosta sen toimistolta, että lähdenkö lounaalle ja mähän lähden. Mulla on nälkä. Onneksi sen toimisto on tässä aika lähellä, niin sinne ei ole pitkä matka. Mitä pitää? Pitää kuunnella Juulin äänimiestä, kun se laittoi meille vähän niin ylpeä meistä. Ai meistä? No olisi syytäkin ollut. Tänne syö. Onko vege? Mä tarjan. Oho. Taas. Eikö sä maksaisi ihmisiä?
silmissä päällä. Haluaisin kertoa, että mä oon ylpeä susta ja ajattelen asiaa näin, että sulla on niinku oikeesti aiheutta itsekin olla tosi ylpeä itsestäsi niinku teistä kumppaniskuntana, koska niinku teillä on tosi hektinen elämä. Siitä huolimatta se on niin, siis uskottava elämä, mutta se niinku huokuu vaan, että oikeesti rakastatte toisiaan. Kiitos! Kiitos paljon. Täällä on, saa viedä paras lounas ikinä missään. Niin, siis uskomaton. Aivan tästä peukkuu teille. Teidän pitäisi päästä nyt jonnekin viikonlopureissuun kahdesta niin kuin ihan vaan sen takia, että te olette niin hyviä tuossa parisuhteessa. Teetkö, että niin kuin, ne ansaitsevat sen. Ja se, että te ette ole best ones meant to be. Tulin taas Makea Helsinkiin. Mulla on jo niinku auto muistaa tämän paikan. Se ehdottaa mulle melkein ensimmäisenä, että mennäänkö Makea. Pikku kiireellä, pienessä paniikissa, koska nyt mä tulin, mikä tää on, brassi. Mulla on niin monta kertaa siitä puhuttu ja mä oon niin monta kertaa yrittänyt kasvattaa sen verran. Onko vieläkään? Pitkää tuheroa, kutiaa ihan. Onko vieläkään tarpeeksi pitkä? No en tiedä. Jos ei ole, niin jumalauta. Tämä päättyy niinku tähän, koska anteeksi vaan, mutta mä en enää kasvata sen niinku milliäkään. Mua pelottaa ihan hulluna, koska mulla on vielä alkumenkat. Ja eihän se muuten haittaa, mutta sattuu vähän enemmän. Anteeksi, mä tässä säännön samalla. Pelinettä. Varmaan hyvän näköistä sinne kotiruudulle. Mutta ja sit mä tarjoan kuvaan tän. Onko sitä live? Ei. Mitä Tuota. Ihan sama. Aloitetaan vaan. Pause. Pause. Mitäköhän mun syke näyttää? Mitä kattuko? Niin se hävisi lyö tyyjää. Miten sä noin nopeasti aloitat? Sä et ois laittanut mitään talkkia. Laitoin. Laitoitko? Laitoin. Ai vittujen kevät. Ihan oikeesti. Ai. Kun noin karvat jää tonne sokeroon. Vittujen kevät. Et voinut edes aloittaa vaikka niinku jaloista. Ei me jalkoja sokeroita. Ai! Onko täällä muita asiakkaita nyt? Ylhäällä, mutta sen kuhuat. Okei, ole vaan nyt jokin. Ei vaan. Tee nyt vaan. Mä en kuuntelut sua. Aijaa. Ei! Jalat auki! Perkele! Sä et voi tehdä tollaista toi sattu! Sokerin kaikki olla! Vittu! Tässä tuu mitään! Tänne. Mä tiesin, että mun olisi pitänyt jättää tulematta. Odota. Odotan. No niin. Odota! Odota! Sä oot aika hankalia asiakas. Mitä? Oikein on se sokeri nyt tuolla. Nyt jalat auki. Mä oon käsin murtunut kalat. Odota!
paikassa on maailman hankalin. No, tuliko yllätyksenä? No, ei oikeastaan, mutta mä olen tässä nauraa. Ei se voi kun nauraa, kun on niin hauska. No niin, tää on... Kato, älä ota sieltä, sit vaan... Ei, ota. Ota vähän tästä reunasta. Otetaan mun jalat. Ei. Otetaan tästä vähän. Uusi muoti. Yksi vetäsy, sit toinen puoli. Tää on lohduttava. Siis tää on ihan... Mä en ota ihan tuolta sisään. Mä otan vähän tästä. Voidaan jättää nyt tää vaan. Toinen puoli. Ei! Joo! Ei sitä noin jätetä. Ei, sit on kyllä hieman näköinen, mut jumalauta. Hei. Rauha. Käsipesu, pyyhe. Eli me ollaan nyt Lilileessä. Kiitos. Kiitos. Partaveitsi simpukalla. Eli siellä on se partaveitsi simpukalla lisäksi vähän lentokalan mätiä ja vasapilla paistettu soijapressi. Mutta on vielä menu portti. Okei. No niin, anna mennä vaan. Sä tulisit. Vähän. Pelottaa, kun sä sain tolleen vähän. Vähän semmonen... Ei paha, mutta ei se niinku... Se tuntuu. Mulla ja Janikalle tuli toi tuo toisessa ravintolassa ja oli vähän vaikeuksia syödä. Se on oikeesti hyvää, mut kun se näyttää tuolta. Miksi ei voinut vaan murskata sitä ja tehdä sitä joku pallo? Minä en saa koskea siihen. Noniin. Anna mennä vaan. Mä en niinku pysty miettimään, kun se vaan rupee kiipeilemään. Anna mennä nyt vaan. Eli ihanaa. Kohta tulee lisää ja meillä on pöytä täällä ruokaa kohta. En uskalla. Mä tunnen se, että siellä rupee niinku liikkuu. Älä mieti sitä. Mä en pysty olla. Odota sekä, mä tarvin tauon. Mä usein käyn tyttöjen kanssa kaksin syömässä jossain ja sitten lupasin viedä Lilin tämmöselle oikein hienolle maistelumenu illalliselle ja vein hänet sitten tuohon Lililehen ja meillä oli oikein hauskaa ja kiva yhdessä, koska siinä tietysti kestää, kun niitä annoksia tulee. Ja osa oli jopa tosi erikoisia, oli hauska nähdä Lilin reaktio, mutta kaikkea maisto, niin kuin myös minäkin. Mutta oli oikein tosi tosi kiva ilta Lilin kanssa. Oikein hyvää sunnuntai-aamua täältä meidän kodista. Ollaan tässä pikkuhiljaa lähdössä lenkille. Kello on vartti yli 10, herättiin kyllä jo aikaisin, mutta katsottiin tässä vähän TV:tä, ei juotiin aamukahvia ja nyt ollaan lähes lenkille. Alona täällä valmistelee meidän alkulämmittelyä. Yleensä me lähdetään vaan suoraan tuosta noin lenkille ja ihmetellään, että miksi sykkeet on korkealla ensimmäisen
ensimmäiset 2 kilometriä siitä 3 kilometrin juoksusta, niin nyt sitten lämmitellään. 400 metriä PPP-juoksua, eli pitää pystyä puhumaan, mutta saa puskuttaa. 400 metriä juoksu, 100 metriä kävely ja tämä 10 kertaa. Se 10 kertaa. Alona ei muuten tykkää tästä paidasta. Tää on vähän tämmönen, ehkä parhaat ajat nähnyt. Mitäköhän tästä tulee tämmöinen? Nostan ylös, kun saa. Päästään rennoksi. Ja taas suoraksi. Niin ylös, kun saa. Pieni pito ylhäällä ja rennoksi. Jos et saa kiinni, niin... Meneepä korkeasti. Työnnä käsi koko aika kohti toisiaan. Tää varo, ettei mene päälle. Tiukasti, kun saa. Ja sieltä nosto. Pieni pito. Päästään rennoksi. Siis se saattoi. Oli muuten hyvä lämpö. Saatiin hyvä lämpö päälle. Mitäs menee? 3 metriä. Päästiin 20 metriä eteenpäin. Ja... No niin, nyt olisi niinku aika. Mitä se miettii? Mitä se niinku etsii? Joo, tässä haisee hyvälle. Tämä on paska. Et sä mukaan koskaan haistele paikkaa, missä paskana. Kyllä aina. Sen perseikä jo lupaili vähän paskaa tossa vähän aikaa sitten. Mut ei, ei ollut oikea paikka. Me ollaan jo lähellä. Meidän juoksupaikka. Käy vähän haistelee tuo paikka, että niin on hyvä pistää. Mikä piti olla? PPP. Niin. Mikä se oli? Pitää pystyä puhumaan, mutta saa puuskuttaa. Okei. Okay. Mä lähdet juoksemaan heti täysin. Lopeta! Jätä! Huuda vähän kovempaa, musta tuntuu, että lapset ei kuulu kotiin saakka. Tota. Tääkin tässä uhoilee, tää koira nähtäisi. Ja siis mun pitää oikeesti juosta jonkun tämmösen ohjelman mukaan, kun tää ei koskaan tuntunut mulle tämmöseltä niinku luonnolliselta tää juokseminen. Ensimmäisen 100 metrin jälkeen niin tuntuu jo siltä, että jalat painais tonne. Mut ehkä se tästä. Ja etenkin tommonen hyvä lämmittely on kyllä tärkeä. Viime kerralla jäi tekemättä, tässä oli 3. Eli joka kierroksella vedetään 2 viivaa. Noin viimeinen. Se on tehty. Hyvä Lexi. Upeeta. Ja sähän muistit laittaa sen ajan stoppiin. Ei tarvi juosta enää, Aleksi. Ei. Ei tarvi. Huhhuh, kova lenkki. Oliko? Loppuverryttely, Aleksi. En varmaa tehdä. Mene nukkumaan. Älä juo siellä. Älä, Aleksi. Oliko sun vähän rankempi lenkki, Lexi? Oliko? Sä oot nyt maannut, kello on joku 7:30 nytte. Ja sä oot maannut siitä lähtien, kun me tultiin kotiin 12 aikaa. Lexi. Lexi, mä en oo koira-ihminen ollenkaan. Mä en tykkää koirista. Tai yksi.
Mä ylös. Me ollaan taas lentokentällä. Koko ajan ollaan. 2 vuotta sitten vai 3. Me ollaan matkaa Ruotsiin. Outo. Joo. Kerrotko, en mä kerro ihan kaikkea. Mutta mä oon menossa sinne pitämään mistä presentaatio, joka liittyy mun työhön. Joka saattaa... Työhaastattelu. No ei se ihan semmonen ole. Mutta saattaa sitten johtaa uusiin haasteisiin. Mut katsotaan. Kortin tonne. Aivan kaikessa rauhassa. No. Ainoa. Mä vaan oon. Mä en ois kuvannut mitään, kun mä oon vaan katsonut Netflixiä. Ollut tossa sängyllä. Söin ruokaa. Arttu oli tuolla siellä työkeikalla. Se ehti tulla jo takasikin. Nyt me lähdetään Getaway. Yläkerran kylpylä. Alakerran, mutta... Alakerran kylpylä. Tää on muuten hyvä hotelli. On kyllä. Radisson Blue Viking. Suoraan lentokentältä pääset junalla tähän. Juna-asemalta... 100 metriä. 100 metriä. Alhaalla. Tosi kiva ravintola. Tosi paljon ravintoloita. Ulko-ovelta 500 metriä tuohon ostoskeskukseen. 100 metriä. Ei niinku kaikki tässä. Täällä on Sats, iso punttisali alakerran. Ei mikään perushotelli. Ei mikään perus, vaan siis kunnon sali. Satsi. Sitten täällä on toi spa-osasto. Otetaan pyyhkiä. Tuolla Ruotsissa ei muuten kukaan käytä maskia. Me ollaan niinku ainoat ihmiset, jotka täällä käyttää maskia. Jengi kattoo meitä kierroa. Niin on. Kiin. Tässä meidän kerroksessa
Me ollaan siis ylimmässä kerroksessa tuonne kokkailulaarin. Arttu otti ylimmän kerroksen huoneen. Haluan tällaisen peilin mun vaatehuoneeseen. Aamupalalle. Arttu odottaa mua tällä hissillä. Sain rauhassa käydä vessassa. Kun tuolla hotellissa on sellainen aukinainen vessatyyli. Tällainen rako ylhäällä. Joo, ei siinä ole niinku sellaista ovenkahvaa, että se ovi menisi siis kiinni. Silloin kun me oltiin viimeksi täällä Toffe ja Robinin kanssa tässä hotellissa, niin vessassa oli semmonen ikkuna. Ikkuna. Se pystyi avaa sieltä. Mä kestän. Mitäköhän nämä hyvät suunnittelijat oikeesti ajattelee? Nyt se mennään. Otetaanko nyt kuva? Kuva on tosi ehkeitä. Missä kerroksessa mä olen ravin? En mä nyt oteta, kun... Älä tee tyhmää ilmettä. Yrittikö toi tarjoilla ja flirtailla mun kanssa? Aivan, joo. Mut oli semmonen... Tuli vähän semmonen tie. No, kaikki mä ymmärrän. Joo. Tultiin treenaa Artun kanssa. Tänne ihan leitsin. Mm. Tää on hyvä. Hyvä hotelli. Mm. Tänne tulee aina. Ei enää mennä mihinkään muualle. Aina tänne. Vahvasti. Mä ymmärrän. Miksi vanhukset menee aina samaan hotelliin, samaan paikkaan? Koska se on helppoa ja se on kaikki mitä me tarvitsemme. Mä seisoin täällä kaukana, että kukaan ei tajua, että mä oon sun kanssa täällä. On mennä sen näköistä toimintaa, että sä olisit voinut mennä vaikka piiloon tekemään. Et sä ees tarvi salia tohon. Never underestimate the power of a great ass. Aivan mahtava renta. Kaikki meni putkeen. Ylitin odotukset. Ei ollut mennä avoinna alla. Ei ollut ollenkaan. Katoin sitä mun listaa, niin aina pitäisi vähän nostaa painoja, niin jouduin tiputtaa kaiken. Tänään ei ole. Ei mulla kai. Tuntuu, että niinku 10 kiloa paino 100 kiloa. Ja. Mutta ei se mitään. Näitä päiviä tulee. Silloin vaan tehdään. Silloin on päälle, vaan tekee. Mulla ei maastavedossa semmoinen paino, millä mä... Tein yläasteella. No joo, tyli. Pystyn tekemään 10, mutta... Kahden jälkeen mä olisin sieltä, okay, not today. Ei se mitään, se on tehty. Aina ei voi olla hyvä päivä. Se voi olla, että ne painaa enemmän tää Ruotsissa. Niin muuten. Kiertelee vähän tänne kaupungille. Ei kyllä löytynyt mitään muuta kuin Arvulle nahkahanskat. Jakka se veti heti käpeen. Sanoin sen ennen kuin se heittää ton hauskan vitsin, jonka se heitti tuossa kassullakin. Se ei vaan toimi ruotsi. Niin, hyvä ettei toimi. Me ei ole oikein hirveen innokkaita shoppailijoita. Aina suunnitellaan kovasti niin shoppailuun, mutta sit ei jaksa. Ei jaksa. Se pitäisi tehdä sillä tavalla, että herätään, syödään aamupala ja lähdetään heti shoppailemaan silloin, kun sä oot niinku kaikista energisimmillä, mutta ei niin, että mennään salille ja syödään ja tehdään sitä. Että... Salille meneminen on tosi vaikea tehdä shoppailun jälkeen, koska sit haluaa mennä hotellihuoneeseen ja sit sanoa, että okei, maataan tässä ihan pikku hetki.
sit se jää. No sit se shoppailu pitää tehdä semmosena päivänä, kun ei ole salia eikä mitään muuta kuin se shoppailu. All right. No tehdään sit näin. Kyllä. Ensi kerran. Ihana. Mitä teet, jos me noustaan ylös ja ruvetaan laulaa sille? Aletaan sille. Mä laulan, mä rupesin tanssimaan. Mitä siihen sanoit? Tultiin. Molemmat tuotte sen kameran näin lähelle mun naamaa. Sä oot ainoa, jos se on silleen, Eliana, kato tänne, se tuo sen tähän. Sä oot 12. Miten kaverit muisti sua koulussa? Hää? Muistiko kaveri sun synttäreitä koulussa? Mitä se teki? Sano mulle hyvää syntymäpäivää. Tunnilla... Älä juo pullosta. Sitten tunnilla laulettiin ja se maanoi kaikille karkkia. Mistä sä karkkia sain? Kävin saarissa. Millä rahoilla sä ostit? Sun. Mun rahoilla? Kyllä. Okay. Ja samalla kaaduin. Pipo ja hanska. Sen siitä saa. Kaadu. Siihen saaren kohdalla semmoinen tämmöinen kuoppa. Se oli jäässä. Mä en nähnyt, kun sä näet ihan siitä, että on vaan nuori lapsi lähettää 12. Ei olekaan. Meillä on vielä 8-vuotias. Ei, kun on vanha. Keskimäärin. Kaikki olette pihvit, eikö ootte? Ootte sekin pihvi. Mun kaverit seuraa mua, ootko tosissaan? Ei vaan kaikki mun kaverit seuraa sua. Mä tein lihanasta semmoseen ihanan synttärin. Mikä tääkin on? Ihana Daniel on saanut tuolla se video. Juuli mä en tehnyt, mutta me mentiin Aliina sinne vanhaan myllyyn. Ai mun syntymäpäiväksi vaan. Sä oot hauska, toi on oikeesti hauska. Toi on hauska toi tyttö. Ja ensinnäkin ollaan menty Stefan Steakhouseen. 2000 sitten. Ja mä en edes saanut silloinkaan mitään kakkua. Mä menin vessaan. Se meni vessaan sen takia, että se ajatteli, että me voidaan salaa tilaa tarjoilijalta ja silleen joku yllätyskakkua. Ja sen jälkeen me mentiin ja me tilattiin se kakku. Mä muistan, että... Eikä se saanut. McDonald's. Lopeta, spoiled bread. Kuka se on minkä ostaa kokeillut liivut tuon Mäkki? Mitä? Kuka se on kuka ostaa kokeillut liivut tuon Mäkki? Se, joka tekee myös töitä. Ei me saada tehdä töitä. Too bad. Sä kerran käytit kaikki meidän rahat. Mun ja liian yhteiset rahat Mikä kamme? Mä just käytin kuule 400 € sun uintiin. Niin. Just maksoin 400 € sun uimahyppyä. Mä en ole valmis. Että. Niin. Tullut varautua. Lianalla oli tosiaan synttärit ja mentiin juhlistaa niitä ravintolasta Strindbergin, joka on meidän yksi lempiravintoloista. Ja kaikki tilattiin heidän klassikkopihvit. Ja pari päivää tämän jälkeen tytöt lähtikin sitten Amerikkaan, missä ne on tälläkin hetkellä. He tulee tässä 5. päivä tammikuuta. Ehti olen pari päivää kotona ennen kuin sitten koulu taas alkaa. Ajateltiin Artun kanssa, että päästään viettää kunnolla laatuaikaa, kun saan olla kaksin, mutta Arttu on ollut tämän ensimmäiset 2 viikkoa kipeänä.
hän on nukkunut tuolla alakerran työhuoneessa ja mä oon nukkunut sitä makkarissa. Että ei ole päästy nytkään viettää aikaa kunnolla yhdessä, kun toinen on ollut kipeä. Mutta ei se mitään. Ollaan sentään oltu saman katon alla, kuitenkin about vierallaan, joten kuten yhdessä. Mutta ei voi mitään. Elämä on välillä, mitä on. Mutta hei, toivottavasti tykkäsit jaksosta. Jos tykkäät seurata meidän jaksoja, niin tilaa kanavaa. Seuraa meitä Instagramissa. Ja oikein ihanaa tulevaa uutta vuotta. Toivottavasti vuosi 2022 on paljon paljon parempi kuin 2020 tai 2021. Vähän tällä hetkellä näyttää ikävältä, mutta ei mitään. Pysytään positiivisena ja toivotaan, että vuosi on parempi. Nähdään viimeistään ensi vuoden alussa. Thank you.